Rupeavat nousemaan siellä Lasse Haapalan majorissa. Ja näin sieltä pikkuhiljaa lähdetään. Katsotaan nyt sitten. Mies on ilmeisesti ja varmasti on harjoitellut tätä traktortouria. Siinä ei ihan pussimetsästä lähdetä tähän 20 metriä. Puolissa, että mennään. Mulla on semmoinen tunne, että tuo rata on varmasti muuta. Katsotaan taustaa hasasuutta, kun saa ihan optimaalista. Taistaa olla tuonne 55 metrin paremmalla. Ja vielä vähän niin päivän ensimmäinen Simolainen. Metalli ja teräsromu. 5 kertaa Suomen mestari, 4 PM4, Pohjoismaistamestaruus 4, EM3, ilmeisestikin semmosia tietoja. Ja näin, puolikas Rolls-Royce Meteor-moottori lähtee liikkeelle. Ja näinkö on, että siellä ja lähdetään pätkästään niin kuin setori tuon penskalla, mutta kyllä se sitten puhastaa uudestaan ja nyt voisi arvotella, ettei oltais kuonassa pian. Ja näin lähtee Leiskeskevaari liikkeelle, Orimattilasta kotoisin. Ja näin siellä hyvin näyttää Keskevaarilla vasta etenevän 80 metriä ja tuonne 85 metrin sieltä. Tämä on Seppo. Ei. Punaiseksi, eli Leo Peräaho ja Pulpu.